Kembo. Vittu hämmentävä 2-20. Hei! Vittu mä haluisin se ura ensimmäisen hattu. Ja muutos, että vähän nuorempi. Mitä? Ei jumala. Mä yritin ohi. Hei nyt! Nyt! Kiuho hylää riimaa, vittu! Riimaa! Riimaa! Oi joo, mä pyysin. Hei, nyt maali, mä ajattelin sen hattu, mä haluun sen hattu. Nyt, se hattu. Kun sataa peliä eikä yhtään hattu. Kokeiles nyt sitoja. No mä kokeilen vaan voittaa, että mä ostan. No joo, se siitä. Ei, syötä! Tee se! Aika vahva peli silti. Onks Bomba Game siis tullu RM:iin? No. Siinä voisi olla jotain se. Kattomisen aiheesta. Ne suostuu vaan, jos ne saa soittaa biisejä niitten uudelta levyltä pelkästään. Klossin. Niin se kysyi, etteikö pyhimmys tehnyt just silloin, mutta ethän sä siitä mitään muista. Sä sait vedo. No mut se uusi levy on hyvä levy. Se on liikaa espresso. Mitä mut kuunnella viimeisen viikon kuin sitten. Epäilen, että Bombankin uusi levy ei ole niin hyvä levy. Epäilen, että Bombankin uusi levy vuodelta 2001. Sekin voi olla. Se tuskin silti on hyvä levy. Tuu hyväs piilos. Takas. No niin, kuimmat paikkaa sulla pitää antaa. No katoppa tulostaululle ja mieti, kuka toi ykkösen sen rakensi. Pitu n***tiin. Ei ole ollut mitään mun mielestä. Hiukan kysyä mitään. Mitä jumalaton ennenkään maalivahdin estämisestä annettu? Niin, jos vähän alueella, niin mitä sitten? Siis se on kikkiakko naama. Takapatio. Ei voi vittu! Mitä vittua? Hyvä harhautus siihen, mitä helvetti. Nyt takapatio. Syöti silti. Nyt pyysis. Polje. Ei ikinä, aina liian myöhään, vittuu! Millain? Hurse. Hurse. Vittuu. Eikä. Kliimaksi hyökkäys. Jäi tulee matko, ei tullu maailma. Tulee maailma. Yes! Kävi tuossa mailla ja se on maali. Saatta. Se on peli kuin peli, niin se on 2 maali. Oi. Oho. Oi nyt on kema hatullinen, onks se siinä? No, ho, kyllä! Satana! Vitu runkkaeri. 3-3-3-3-4-3. Vittu. Vittu mitä mulkkui. Kyllä, sieltä tulee. Satana. Ihan katto. Varma. Siinä on vittu taito enemmän.